Brewcatseilla on jo perinteeksikin muodostunut ohjelmanumero kesäisin, ja sehän on mökkipanot. Se meinaa sitä, että me roudataan saareen veneellä kaikki tarvittavat vempeleet, eli käytännössä meidän 10-litrainen Braumeister, maltaat, humalat ja hiiva. Meillä ei ole mukana ikinä mitään mittavälineistöjä, eli kyseessä on hyvinkin mutupanot. Koska pannaan luonnon äärellä, niin meillä on yleensä ollut tavoitteena, että yritetään löytää meidän mökin pihasta jotain raaka-aineita myös sen pisseen. Tällä kertaa mä kävin leikkaamassa meidän pihan katajasta pari pientä oksaa tonne mäskin sekaan. Ja muistattehan, että hyvin mäskätty on puoliksi pantu, joten mekin käytettiin tähän mäskäykseen ja tähän sekoitteluun aika paljon aikaa ja aurinkokin alkoi jo laskea, mutta ei se haittaa, kukapa siellä mökillä sitä aikaa niin vahtiskaan. Pienen välihuikan jälkeen mäskäys olikin sitten valmis, tosta noin vaan. Me mietittiin vähän, että huuhdutaanko me ollenkaan tota mäskiä, koska oltiin kuitenkin mökkiolosuhteissa, mutta kyllä me sitten joku juomakipon jämä sinne kaadettiin mallaspiippuun. Voiton tanssin jälkeen niin tuli semmoinen inspiraatio, että eiköhän haeta vielä pihlajan marjoja. Busted. Olen pahoillani, sandaalit ja sukat ei kuulu yhteen paitsi mökillä. Pihlajan marjoja me kerättiin sopivasti ja osa niistä me muusattiin sinne vierteeseen heti keiton alussa ja muistaakseni keiton alussa lisättiin myös amarilloa. Mulla oli mukana amarilloa ja mandarina bavariaa humalista. Keiton loppuvaiheessa me lisättiin mukaan loput pihlajan marjat, skidistiin mandarina bavariaa, sekoiteltiin vimmatusti ja laitettiin praakko pois päältä ja kansi. Ja sitten me annettiin sen jäähtyä yön yli ihan vaan siinä pihalla ja se olikin jäähtynyt 20-asteiseksi, jotta me voitiin sitten aamulla laittaa pisse tankkiin ja hiiva perään.